Raamattu sanoo, että luomakunta todistaa luojastaan. Mutta onko asia näin? Mä kävin tänään haastattelemassa eläimiä tästä asiasta. Mennäs kahtoon, mitä niillä on sanottavaa. Herra Alpakka, kiinnostaisiko kuulla argumentteja Jumalaa vastaan? Niin, että etteis kato tänne päättää. Ei niinku kiinnosta. No entäs te, herra härkä, että miten... Ei teitäkään. Eipä paljon kinostele. No mutta työherra näytätte kyllä aivan semmoiset, joka sata varmasti liputtaa vastapuolen puolesta, että mitenkäs, jos vähän puhuttaisiin siitä, mitenkä Jumala ei voi olla olemassa ja hän ei ole ainakaan hyvä ja rakastava, jos hän on olemassa ja ei vaan kiinnosta. No mutta herra sika, kuule, eikö isketä pöytään parit kosmologisen argumentin kritiikit ja että kuka loi Jumalan ja niin, eipä teitäkään kyllä, että no eihän se ole pakko.